alue tuossa heti alla. Näin luontoretkellä vierailtiin Oulangan kansallispuistossa. Juha Laaksonen tapasi luontokeskuksen hoitajan Timo Hentilän. Kello on nyt 15, vuorossa uutiset. Ylen radiouutiset kello 15 ja Petteri Löppönen, hyvää iltapäivää. Rovajärven granaatti. TV-uutisista hyvää päivää. Rovajärven granaatinheitin onnettomuudesta ei nosteta syytteitä. Yksi varusmies kuoli ja useita loukkaantui vakavasti raskaan granaatinheittimen räjähdyksessä joulukuussa 2005. Onnettomuus johtui varusmiesten huolimattomuuden seurauksena syntyneestä kaksoislatauksesta. Valtion syyttäjän mukaan syytteitä tuottamuksellisesta palvelusrikoksesta ja kuolemantuottamuksesta ei nosteta, koska se olisi kohtuutonta varusmiesten saamien vammojen sekä ammuntaa koskevien varomääräyksien riittämättömyyden vuoksi. Etelä-Pohjanmaalla Ilmajoella kaksi ihmistä on kuollut rekan ja henkilöauton rajussa kolarissa. Onnettomuus sattui aamupäivällä kantatie 60.